Palasin kyynelineni ja mustelmineni. Miehittäjävallan koneet olivat tiputtaneet yllemme lentolehtisiä, joissa ilmoitettiin, että meidän tulisi lähteä jalan Salah al-Din tien kautta alueelle, joka sijaitsee Wadi Gazan eteläpuolella. Meidän ja monien muiden meidän lisäksemme täytyi intensiivisistä pommituksista johtuvan savun keskellä lähteä taloistamme ilman ruokaa, rahaa, vaatteita tai mitään, millä suojautua purevalta talven kylmyydeltä. Minulla ei ollut matkassa muuta kuin reppu ja siinä vähän vaatteita. Tie oli pitkä ja kuljimme jalan, vanhempieni iäkkyydestä ja voimista huolimatta. Se oli pitkä ja uuvuttava matka. Minun kärsimykseni sen kuin jatkui. Samalla kun kuljin kohotetuin käsivarsin pieni vesipullo käsissäni, israelilainen sotilas huusi meille huonolla arabialla, pysähtykää, pysähtykää. Sydämeni meinasi hypätä ulos rinnastani, joten pysähdyin. Herran Jumala, otetaanko minut nyt vangiksi vai kuolenko kuulakallossani? Ajatukset tulivat, kun näin mädäntyneitä ruumiita, verta ja ruumiin osia. Panssarivaunuja oli siellä täällä pitkin aluetta, ja meitä osoitettiin aseilla hiekkakummun päältä. Sotilas huusi jälleen. Tyttö, joka pitelee vesipulloa. Se olin minä. Peloissani ja hämmennyksissäni pudotin vesipullon. Lausuin uskon tunnustuksen ja kävelin sotilaita kohti hiekkakummun taakse. Heitä oli monta. Yksi heistä käski minut polvilleni maahan ja käski riisua hijabini ja nostaa vaatteeni ylös. Kun hän oli varmistunut suhteeni, hän veti minut lähemmäksi itseään ja kuulusteli minua. Hän kysyi kysymyksiä, joihin en osannut vastata. Hän nimesi henkilöitä meidän korttelistamme, ja kun en ymmärtänyt, mitä hän tarkoitti, hän iski minua lyönnein, jotka jättivät mustelmia ihooni. Sitten hän uhkasi minua aseellaan ja yritti saada minua sanomaan asioita näistä henkilöistä, joista en tiennyt mitään. Kun kuulustelu oli ohi, he antoivat minun mennä. He antoivat minun pukea vaatteeni vasta, kun olin ohittanut hiekkakummun. Aivan murtuneena minä palasin kyynelineni ja mustelmineni. Tasneem Basil al-Nimr, ikä 16 vuotta.